No niin, heippa. Nyt lupaamani Petteboksi-videot, eli mulla on nyt 2 kuun boksit tässä rästissä. Ja mä tosiaan tein edellisen videon, mä linkkasin vaikka tuohon alas, niin tein syyn siitä, miksi en oo tehnyt hetken videoita. Mutta nyt siis I'm back. Ja 2 boksia. Toinen on jo avattu. Tää on, mä en muista kuukausia enää, mutta tää on siis syyskuu. Ja tuo seuraava on sitten lokakuun, mikä on vielä kiinni. Mutta mä näytän nyt tämän syyskuun tässä vielä pikaisesti, että mitä täältä löytyy. Ja mä en tiedä näkyykö, mä en ikään muista katsoa. Mä näytän tämän varmaan joka videolla, tämän lappusen. Näin, että jos joku haluaa vaikka laittaa paussille ja saada sitten lisätietoa näistä tuotteista, niin por favor. Mä oon opiskellut espanjaa muuten. Eli tämän näköinen on Petteboksi sisältä, jos ette ole vielä nähneet. Ja mä muuten jätän linkin alas vielä, mistä tätä voi sitten tilata, jos haluatte tällaisen yllätyslaatikon kotiinne joka kuukausi. Ja tämän näköinen on tämä. Ja näytän vielä, te olette varmaan nähnyt tämän jo joka blogissa ja niin poispäin, mutta mä näytän nyt vielä. Täältä tuli Kenson World-tuoksusta tällainen näyte. Ja tää on kyllä aika kiva. Mä tykkään Kenson jutuista paljon. Ja häneen tutustuin sitten silloin, kun ne teki Avonia ja Kenso teki sen, oliko se Life hajuvesi? Hajuvesi. No ei siitä sen enempää. Sitten täältä tuli Nivean Cream Care Waterproof Eye Makeup Remover. Tosi kiva. Silmämeikin poistaja. Kokeilen oikein mielelläni. Sitten täältä tuli PC Bonacure, tuon Schwarzkopfin tuote. Scalp Genesis, puhdistava samppa. Onkohan tää sellainen syväpuhdistava? Joo, syväpuhdistava samppo. Tosi kiva tällään pieni. Mä oon lähdössä Kanasaarille kohta, niin pitää katsoa, jos mä otan tuo sinne mukaan. Mä en kyllä tiedä, tää nyt lähtee taas, mutta tää lähtee lapasista, mutta menkää nyt niin, että mun pitäisi selvittää, että minkä kokoisia ja mitä nesteitä saa ottaa minkäkin pussukkaan mukaan, että en jää sitten johonkin tulliin sitten tai johonkin tarkistukseen kiinni. Mut katsotaan nyt nämä tuotteet. Oh my goodness. Vision tuote. Daily Booster tiiviste. Lähdevettä, hyaluronihappoa. Tiiviste tekee ihosta vahvemman ja ulkoisia haittatekijöitä vastaan. Apteekeista ja ekomyymälöistä saa tätä 50 milliä 23,5 euroa. Tässä on 5 milliä. No, kokeillaan sitä. Hyaluronihappo on mun lemppari, että sitä kyllä. Ja sitten, mikä ihana oikein meikki tuli täältä. Soft Matte Puuteri. 17,90. Todella arvokas tuote. Ja mulla on 2 sävy Nordic Cheek. Okei, sitten. Joo. Tää on varmaan voi olla ihan okkin. Ainakin sitten kesällä. Mä oon kyllä aina niin punainen, että mä näytän ehkä tummemmalta, mitä mä oon. Mut jos kaulaan vertaa, niin ei se nyt ihan kauas jää, että ehkä pystyn tätä käyttämään. Ja sitten antiplakue. Sisältää sinkkiä, fluoria, ksylitoli, purukumi. Oh, mä rakastan purkkaa. Täällä on niinku, onko nämä 2 erilaista, ainakin vähän erinäköisiä pillereitä vai onko ne väärinpäin, mutta mielelläni kokeilen sitäkin yllättäen. Ja sitten ihana huuli flip. Huuli voide varmaan. Mä avaan tämän, koska tää tulee ehdottomasti heti käyttöön.
kauhean niin kuin olisi kiirus johonkin. No on mulla vähän kiirus, mutta ei kauhean kiirus. Au. Näin, meinasin jo ruveta väkivaltaiseksi, mutta ei tarvinnut. Ihana tuoksu on tässä. Mä en ole ikään nähnyt tällaista missään. Tää on Blisteksi, että niillä on ainakin tosi hyviä noita huulivoiteita. Niin se tulee välittömästi käyttöön. Sitten täällä oli vielä Ideal Body Serum. Mikä se on? Mä oon siis avannut tän boksin, mutta mä oon niinku... Ai jaa, okei. Mä katson myöhemmin sitten. Mä en tiedä, tää oli joku näyte. Vissyn virkistävä vartaloemulsio. Noni, that's it. Ja se boksi meni siinä tyhjäksi. Ja sitten otetaan sokset ja avataan tää toinen. Tää on nyt siis ihan uusi boksi. Jos tuo oli syyskuun, niin tämän ajattelisi olevan sitten lokakuu. Joulukakuu. Osataan vielä nää kuukaudet kulkoa. Mä näytän taas tän. Toivottavasti näkyy, jos haluatte näitä lueskella. Niin, laittakaa paussiin. Ja sitten. Not very pretty, mutta no. Näytän teille yhtä aikaa. Täältä tuli jotain lappusia. Mä en niitä... mä näin Tia ja Elumene. Täällä nyt on hyviä tuot. Hei, tää olikin muuten nyt blokkaajien boksi. Aivan tosi kiva. Mä heti katoin, että kenen blokeja täällä. On muutama tuttu nonnula ainaskin tuolla ja muutama muukin. Tosi kiva. Very exciting. Täältä tuli alennuskoodeja. Kun mä en tiedä, saako niitä antaa näin, niin jos ei ole tätä boksia saanut, niin mä viitsin niitä näyttää se enää. Mut siis aivan ihania tuotteita. Ja aloitetaan tästä suurimmasta heti. Beauty Serum. Onkohan mulla, mä oon ehkä saanut tän jo jostain ja en oo vielä kokeillu. Onkohan, tää voi olla kyllä uutuuksiakin. Mutta nää on aivan ihania nää. Mä oon tykännyt Lumenen näistä uudesta sarjasta, niin oon tykännyt muista tuotteista, että varmasti tääkin on ihan huipputuote taas. Ja ainakin arvokas, että siinä tuli varmaan boksin hinta heti tienattua. Ja ihana, nää on ihania nää. Trekel Moon on tää sarja varmaan. Mun täytyy nyt vähän luuttata. Joo, tää onkin nonnula Jonna, joka on tunnettu suihkukeeli tykkäyksistään, niin tää onkin sitten hänen tuote. Mä arvasin. Eli tosi kiva. Aivan ihana raikas tuoksu. Hyvä valinta, Jonna. Sitten täällä oli Goat's Milk. Mulla onkin tätä Tsiaian päivävoide ja yövoide käytössä. Ja tää on nyt päivävoide. Ja tässä on vielä joku Wrinkle Prone Skin. Että onko tässä vähän niin kuin sitten... Että tää saattaa olla vähän aikuisemmalle iholle. Mutta tää on tosi hyvä merkki myöskin, yllättäen. Sitten täällä on Curaprox. Tää on mulle nyt ihan uusi tuote. Mä meinan tämänkin luntata. Valkaiseva hammastahna. Okei. Hyvä, että luin, että ei tullut. Aktiivihiiltä sisältävä hammastahna.
valkaisee ilman kiilevaurioita. Tosi kiva. Ja aika arvokaskin, jos tätä ostaisi sitten vähän enemmän. Mä haluan kyllä katsoa, että tää on siis musta. Onko tää musta? On. Tää on mustaa hammastahna. Tästä tulee, kuulkaa, todella mielenkiintoinen päivä. Aivan tosi kiva, kukas tän oli valinnut. Blinger Simmer blogin Mira. Joo. Värienpoiston lisäksi toimii myös aivan normaali hammastahnan tapaan. No joo, oikein kiva, oikein kiva. Sitten täällä on vielä Lokitaanen tuote, Ultra Rich Lotion. Ja mulla on tästä ollut ainakin käsivoidetta ja tykkäsin siitä ihan sikana, että tää on kyllä hyvä, niin kun, hyvä merkki myöskin. Ja kukas tän oli valinnut? Essies-blogin Essi, okei. Eli tällainen 15% C-voita JNE, niin tosi hyvä tuote. Ja taas tällainen matkakoko. Siinä kaikki. Oli tosi kivoja tuotteita. Ja täällä oli Lumenea taas oli niin kuin molemmissa bokseissa, mikä on ihan fine, koska suomalainen merkki ja sitten vielä tämä uudistettu sarja, niin tosi kiva saada näitä täältä. Ja sitten niin kuin tosi, nyt mä sanon tosi koko ajan, mutta on niin kuin Tsia ja sitten oli tää Lokitaane, Fissyä, Schwarzkopfia ja ihana suihkukeeli. Sitten oli noit vitamiinipurkka, jotain hässäköitä ja Nivea pois silmän poistoa ja huulivoidetta ja kaikkia noita pikkunäytteitä vielä. Niin oli niin kuin tosi paljon taas kaikkia kivaa ja mielenkiintoista. Ja uudella innolla lähden näitä todellakin testailemaan. Ja alta löytyy koodi, jos haluatte tällaisen boksin tilata kotiinne. Ja tää oli nyt muistaakseni alle 20 oli niin kuin tää boksi. Ja nää mitä täältä tulee, niin yksi tuote voi olla jo niin kuin sen hintainen, että täältä on aina saanut kyllä niin kuin reilusti ainakin omansa takaisin. Että jos yllätyksistä tykkää, niin siitä vaan tilailemaan. Ja kiitos taas kun katsoitte videon. Nähdään seuraavassa ja heippa!